Tää on Pilkkuskapu jakso 2 ja tää on meidän yksi tilaaja. Mä vedän nyt ekana ja tilatkaa kanava ja tykätkää videosta. Muutama rakee. Tulee kaveto. Mitä? Tilatkaa kanava, että mäkin saan maalle. Nyt tulee toinen veto. Niin. Itse asiassa 3 yhteensä. Mikä se ei? Nyt tulee mun toinen veto. Nyt tulee Roberto Carlos. Noniin. Pistäkää tykkäys, niin mä vedän powerful. Maali vahtuu. No jopasi. Hyvä maali. Teet. No niin, jos mä nyt teen maalin, mä voitan. Ja tilatkaa sen niminen kanava. Ihan sama. Eikö sen nimi siis ei ole ihan sama? Ei. Jos mä vedetään maalin, niin tää vielä jatkuu. Tilatkaa sen nimenen kanava kuin Trollface 11. Jos mä nyt teen maalin ja tuo tuolla missaa, niin sit mä voitan. Yes. Jos me vedetään sisään, niin mä voitan. Jää! Nyt jos mä teen maalin ja tämä herra tuolla missaa, niin sit mä voitan. Jälleen kerran. Se tarkoittaa minua. Oi vitsi. Tilatkaa kanava, niin mä saan sen kiinni. Ai niin, kommentoikaa tähän videoon. Ja tulokset ovat päättyneet ja voittaja on Eeli Sulima. Tilatkaa Trollface 11.